Moi! Se on taas ote alkoholistin päiväkirjasta. Osa, mikä liekkää. Tuli tekemään näitä pölkkyjä, mitä tuli talvella sen mönkiä kärry kanssa ajeltua tohon kasalle. Ja tehdään nyt tuolla kirveillä ja ehkä huomenna sitten tota halkomakonettakin mukaan tohon tekohommaan. Ja nuo kun ei tohon lapikoneeseen mahdu, niin pitää sitten tehdä näillä perinteisillä menetelmillä. Tällainen mukava ilmajumppailla täällä pihalla ja touhuillaan.